Karjalan kulttuuri esitetti Belkamur nimisessä foorumissa, se pietti syyskuussa Arkangelissa. Karjalan käsityömuosterit vieti Arkangelih omia tevoksia, tai suojati keskustella toisien muosterien kerekäsityöalan tai muista lahjojen tuotannon ongelmista. Tässä olla valokuvat Belkamur-foorumin käsityönäytelystä. Vierahat erilaisista pohjoista luoteisosien aluevihilta kerävytti, jotta keskustella alkuperäiskulttuurin kehittämistä säilyttämiskeinoista. Arkangelissa käyti muosterit Karjalastakin. He näytitti siellä teoksia tuohesta puusta, tekstiilistä, savesta. Kaikkea niitä yhdistää se, jotta nämä teokset olti luettu Karjalan perintöjen mukaan. Foorumissa paistih siitä, jotta muistolahjat pitää olla luettu sen alueen perintöjen mukaan, missä niitä myyvät. Pitää kiinnittyä huomiota museojen kokoelmien esineihin, että ei sua sekoittua perintöjiä. Надежда Талашинова не иси кеви форумиса. Хиан он кутоя, та хювин тетау, миммосия маттоя луайтих энней. Хэнен кутомат матут оллах синисет, валкоисет, хармуат. Надежда шелитти, йотта хэнде инношуттау иенисен järvi. Се он эри верини joka päivä, та joka päivä се антау уутта мieltä. Руотаешса хэн керто, mitä хэн löytau itsellä форумissa та näytelyssä. Конечно же, для мастера это перемещение по фестивалям. Osanottu näytelyihin antaa muosterilla mahdollisuuden näyttää itseä ja kertoa omasta kokemuksesta tai tutustua toisiin muosteriloihin tai heidän ruotoloihin. Se on tärkeää meille. Karjalassa nyt aktiivisesti kehitetään turismia, ja muosterit ollaan sitä mieltä, jotta sen rinnalla pitää kehittyä alkuperäisiä perinteitä myös muistolahjojen tuotannossa, jotta matkustaja saisi ostua muistoksi Karjalalla tyypillisiä esineitä. Uljana Tikkanen, Igor Istratjev, Aleksei Kostenko, viestit Karjala Petroskoi.